Niin, 170 keikkaa kutakuinkin vuoteen. Se on ihan hirveä määrä. Ja sit kun ajattelee niitä teidänkin keikkoja, niin nehän on todella fyysisiä suorituksia. Oletko koskaan mitannut esimerkiksi jonkun kellon tai jonkun muun avulla, että kuinka paljon sulla siinä palaa yhden keikan aikana vaikkapa kaloreita? Kyllä mä oon mitannut silloin. Mihin se on verrattavissa? Pystyykö sitä vertaamaan johonkin? Kyllä sitä pystyy verrata, että se on niinku sellainen yli kympin lenkki. Ja sä vedät niitä 170 vuotta. Joka toinen päivä kun vetää, niin kyllähän siinä rupeaa elimistö tulee aika niinku puhki. Ja sit yli, niinku, ei ylikunnossa, vaan sillä että nyt täytyy laittaa poika vähän lavetille nukkumaan. Niin, ja sitten kun keikkapussissa ei välttämättä ole kaikkein ihanteellisimmat ne lepo-olosuhteet, niin ihan rehellisesti, oliko viime syksynä, niin kuin, tuliko semmoinen olo, että nyt on vähän niin kuin jo liikaa? Tuliko väsy? Rehellisesti sanottuna tuli. Kyllä oli kova. Että se oli, mä vertasin sitten jopa sellaiseen ihmiskokeeseen, että itsehän mä sitä on halunnut ja on ollut kiva ja erittäin hyviä keikkoja tehty ja hyvin se säilynyt koko se voima ja energia niin kuin bändissä ja muuta. Mutta kyllä siinä rupesi jo tällä ikään niin kuin piiputtaa sitten kun vetää aika luomulla kuitenkin tämän touhun. Niin, niin vaikka säkin oot hyväkuntoinen jätkä, niin et se mikään nuori kolli enää ole. Ei ole, että kyllähän se nyt huippu-urheilijakin, jos se oikein kovasti treenaa, niin kyllähän siellä voi ylikuntoa tulla ja väsähtää. Niin sitten tuollaisessa määrässä, kun se on niin fyysistä ja unettomuus alkaa vähän vaivata, niin kyllähän siinä aika pihalla oli. Mutta ei mistään burnoutista kuitenkaan voi puhua, vai voiko? No ehkä se, jos me nyt ruvetaan syventyä siihen, mä jo näen sen otsikon, että jos mä sanon sen, niin en sano sitä ääneen, mutta mä osasin oikeassa kohtaa laittaa jarrua kiinni ja sitten lepäämään ja sitten vähän huilata ja sitten taas eri energialla niin kuin tämän kesän keikoille. Ja kyllä se haastavaa on. Sitten kun on hinku ja nälkä tehdä ja tykkää tehdä, niin sitten oikeaan kohtaan laittaa ne paussit ja osaa sanoa, että kyllähän niin kuin tiedetään ja hyviä esimerkkejä on koko ajan ympärillä. Sitten jos menee yli, niin katkaisee vähän eri tavalla niitä asioita. Mä en halua sitä. Radio Suomi.